MP-maailman tämän kevään pyörävertailut aloitettiin vuoden 2011 suosituimmilla pyörämalleilla. Otimme jokaisesta pyöräluokasta rekisteröidyimmän mallin ja pohdimme ja selvitimme niiden suosion saloja. Tämän Yamaha VR 125 lisäksi vertailussa olivat mukana HD Sportster 883, Suzuki Hayabusa, BMW K1600 sekä Honda CBF 600. Myydyin 125-kuutioinen oli Yamaha VR 125. Sen moottori on 11 kilowattinen eli maksimi, jonka ajokorttiluokka sallii. Vertailussa Yamaha osoittautui erittäin tasapainoiseksi. Sen runko on tukeva, jarrut vakuuttivat suorituskyvyllään ja myöskin jousitus ja iskun vaimennus toimivat erittäin hyvin. Kaiken kaikkiaan pyörä oli samalla sekä tukeva että ketterä. Toukokuun MP-maailmasta voit lukea lisää tämän Yamahan suosion syistä. Samasta lehdestä voit lukea myöskin HD Sportsterin, BMW K1600, Suzuki Hayabusan ja Honda CBF:n suosion salaisuuksista. Vertailussa selvisi myös, että suosituimmat pyörämallitkaan eivät ole täydellisiä. Vertailuryhmämme keksi jokaiseen pyörämalliin myöskin parannettavia asioita. Mitä?